Moikka! Mä oon Ristolaisen Marikka Porista. Mä olen asiakaspalvelupäällikkö ja ICT-asiantuntija ja toiminut näillä saroilla nyt sit jo 90-luvun puolivälin jälkeen. Historia kuuluu paljon projekteja, erilaista järjestelmäosaamista, itse asiakaspalvelua, asiakaskokemuksen parantamista ja tämmöistä palveluiden johtamista. Koulutukseltani mä olen diplomi-insinööri ja insinöörikin olen, prosessiteknikko ja ylioppilaskin. Luonteeltani mä oon tosi tarkka, mä oon tosi nopea tekemään töitä, tykkään tehdä kädet savessa hommia ja kuulemma mun kanssani on tosi kiva tehdä töitä, että mä oon hyvä tiimipelaaja kuitenkin. Tykkään tehdä viestintää ja vähän semmosia luoviakin juttuja aina välillä. Harrastuksena mulla on koirien kanssa toimiminen ja sitten sen lisäksi mä luen ja teen joskus aina käsitöitä, kun siihen innostun. Mutta kaikista eniten mä puuhaan niiden koirien kanssa. Musta olisi tosi kiva tavata sut ja päästä vähän juttelemaan, että olisiko sulla tarjota mulle jotain kivaa työtä, totta kai. Ja sitten taas toisaalta, olisiko meillä jotain yhteistä tulevaisuudessa.